past us in the street and blew out a bunch of windows. Hello everybody, I'm Batman. Ja Temetsu. Batman ja Temetsu. Täällä taas jälleen kerran Batman Arkham Knightin pelata. Tai pelataan Batman Arkham Knightia. Ja viimeksi tehtiin tosiaan noita sivujuttuja ja nyt me mennään tuonne tapaamaan Oracle. Mennään tapaamaan sitä tänne kellotorniin. Mitä katsoin äsken tuosta, ja Enter Clock Tower. Oh, tämmönen salainen jäniksen luukku. Missäs Oracle? Ahaa, salainen nappi. Skanneri. Nyt on siistiä. Oh my god. Batman. Sä oot velho. Missä Oracle on? Eikö meidän pitänyt tavata sitä? Tämäkö on sitä myrkkyä? Scarecrown myrkky. Do I come in the Batcave, start messing with all your stuff? You've managed to reduce the compound to its core elements. But there's nothing in there that we can trace. What if we'd been looking at this the wrong way? Instead of searching for the toxin, what if we focus on the manufacturing process? Why didn't I see this? The reaction emits a unique radiation spike. Run a scan of the city for this energy signature. It will show where Scarecrow is creating his fear toxin. It'll take a few hours to bring the satellites into position. We don't have enough time. I'll repurpose the antenna at the movie studios. Bruce. I spoke to Dad. I hate lying to him. He'd kill me if he knew I was still in the city. He still blames himself for this. We'll stop Scarecrow. Tosiaan, jos joku ei tiedä näistä Batmanista paljon mitään, niin tuo Barbara on ollut Batgirl. Lepakko tyttö, mutta sitten oliko se Joker tuli ja sitten ampui häntä ja hän halvaantui, niin hän ei pystynyt oikein enää olemaan mikään Batgirl, niin hänestä tuli Oracle, joka auttaa meitä. Ei päästä hispitäminä grappling hookilla tästä. En tiedä miten tuo toimii, mutta okei. Se vaan niinku, no, en tiedä. Jim, we've got a way to find out where Crane's working from. Thank God. What can I do? Get your men ready. Soon as we've got a location, I'll let you know. All right. No niin, minne päin. Run off route of the engine. Glide toward the distance. High speed. Okay. Gotta go fast. Two-Face wants payback for the courthouse. That's gonna get... Nyt mennään tuonne päin. Otetaan tosta vähän grappling hookilla. No niin, Batclawlla. Noin siitä. Otetaan boostia tosta. Tää on mukava tää, että ottaa boostia tästä aina. Siellä meni kytät pysäyttämässä taas rikollisia. Mutta minä en ehdi tommosia pikkurikollisia pysäyttämään tällä hetkellä. Koska Scarecrow. No, elossa näytät yhä olevan, Scarecrow. Jätit minut kuolemaan tonne Arkham Asylumiin, kun se sanoi. Hyvin elossa tuo minusta näyttää olevan. Mä. Mikä tuo? Kun se näkyy tuolla saa oranssin, että sillä pystyy tekemään jotain. Häh. Perillä. Mitä meillä? Attack room, okei. Mitä mä niinku tehdään? Wow. The generator's damaged. I need to bypass it and power the antenna directly. Hello again, Mr. Wayne. How can I help you this time? Is the power winch ready for deployment? It's 100% functional. Though no guarantees if you're intending to pull that car of yours up the side of a building. You read my mind. It's in the job description, Mr. Wayne. Batwing's on its way. Ooh, Batwing! Collect power wins for
The Batmobile. Okei. Okay. En nyt tiedä mitä tuo suomeksi tarkoittaa, mutta jokin voimakaapeli mikäli. Batmobile tarkoitettu. Saadaan uusi lelu Batmobiliin. Noni. Sieltä tulee Batwing. Tässä pelissä ei tainnut pysty lentämään tolla. Olisi ihan kiva, jos pystyisi lentämään Batwingia. Tässä pystyy varmaan vaan tuolla autolla menemään. Ehkä jos ne tekee joskus seuraavan Batman Arkham peli, niin ehkä siinä pystyy lentämään. Power Windstorm. Pulls down objects and moves heavy options. Okay. Tällä pystyy niinku vetämään jotain niinku seiniä vaikka rikki. How do you plan on getting the car onto the roof? I'll improvise. Improvisoida. The winch needs a secure anchor point to function. Once it's attached, just hit reverse. Sano, että sä näet, että mihin pitää mennä. Please be careful with the car, Mr. Wayne. She's one of a kind. Please sano, että sulla on joku waypointti, mitä mä voin seurata, sillä en mä tiedä mistä mun pitäis päästä. Eikö jää, kato. Ahaa, että se oli tämmönen. Elikkä pystyy vetämään tämmösiä alas. Nyt mennään. Batmobile! Hei! Yes. Oho! Oopsies. Lost in the waters beneath Arkham. But like all submerged forgotten fears, eventually I return. Oho. Tällähän pystyy tekemään vaikka mitä. Oi. Tuntuu välillä, että tää hyppää vahingossa kohta jonnekin veteen. Varovasti. Että ei tiputa! Yes. Okei, mennään varovasti. Minä menen tästä. Pystykö mä tiputtaa näitä? Ah, pysty. Hehe. Pikkusen hipaa sen, niin ne menee ihan rikki. Pystykö mä vaan niinku... Ah. Upsista mä ammuin vahingossa, ei mun pitänyt vaan ampua, mut ei vaan hinata itteni ylös. Brum brum. Oho. Ah, perillä. Täh? Mitäs tää nyt menne? Oho, ups, mun pitää... Mitä tää tekee? Antaa voimaa tommoselle tornille, mikä radiotorniko tuo vai mikä? Mikä lie? Oracle, I've restored power to the radio antenna. Great, I'm connecting now. Radio antenna. I was just talking to Robin. I think you should too. Bruce, you need me out there. We can find Scarecrow faster together. What you're working on is more important, Tim. Can wait one night. Let me help. I've got this under control. Okay. Listen, try checking in once in a while. We're partners, remember? He just wants to help, you know. Is the antenna ready? Yeah, but we're going to need a microwave tower to triangulate Scarecrow's location. There's one at Falcone Shipping in the Cauldron. I've marked it on your map. Falcone? Thanks, Oracle. Sanoiko joku Falcone? Muistan kyllä, Falcone. Robin. Harmi, että niinku... Robini tai mitään muuta niin kuin Batmanin apuria ei silleen paljon niin kuin näkynyt näissä Arkham-peleissä joskus, että sanot, että joo, terve vaan. Niin. Et joskus kyllä tulee semmoisia kohta, että vaikka tapella. En mä muista, että oliko niissä muissa semmoisia näissä muissa Arkham-peleissä näitä, että tapella vaikka Robinin kanssa jotakin vasta. En mä muista missä se oli, mutta jossakin kumminkin.
vähän huonoksilla nämä on tämmöset. Näitä ei niin paljon näy näitä Robin ja semmosi Batmanin apureita. Riddle. Oikea nimi Eddie Neston, a.k.a. Edward Nigma. Okei. Katsotaan vielä tuo pois on Ivy. Pamela Lillian Isley. Oikea nimi. Mikä tää, onko tää joku palomies vai mikä? Eiku jää tää poliisi, sotilas Aaron Cass. Young man Cass man. Tuonne päin. Joskus on vähän ärsyttävää, että Batman haluaa niinku työskennellä yksin, vaikka hän haluaa suojella lähimmäisiänsä. Ja hän työskentelee paremmin yksin, mutta tietenkin Batmankin tarvitsee joskus apua aina. Eihän pärjää yksin aina kaikkien kanssa. When we're finished. Falcon. Mä muistan sut Telltale Gamesista. Mä en oo muutenkaan kuullu Falconia muissa Batman-peleissä. En muista, että oliko ne muissa. Onko tää ensimmäinen kerta Arkham-peleissä, että se näkyy. Scarecrow's men are guarding the antenna. Whoa. I need to evaluate the threat and plan my attack. Okei. Eihän ne näe, jos mä hyppään. Soldiers, all armed. If I alert them, they'll kill the hostage. And need to reach a vantage point to draw them outside. Tänne. If I can separate them, they'll be easier to take down. Ipätereng, minne mun pitää aimata tämä? Okei. Hei. It's Batman. Ah, nyt on tää ensimmäinen kerta, kun mä päästän niinku tällä niinku ottamaan näitä porukkaa alasta, että mä muistan kyllä näistä vanhommista Arkham-peleistä. Otetaan vaikka. Mennään vaikka tuonne. No, mistä nää hyppäät poisa? Scarecrow's men still have a hostage at the antenna. I should head back there before they do something they'll regret. Eihän ne. Äkkiä otetaan tuo. Silent takedown. Noin. Silent takedown. Three more soldiers inside. They think they're safe if they stick together. Miten me nuo saa alas edes? Lucius, I've got a hostage situation. Three gunmen. I need to take them all out before they can react. Is it ready? Flexible plates over an MR fluid armor layer. You'll move faster, hit harder, and look scarier while doing so. Send it, Lucius, now. Already airborne, Mr. Wayne. Saadaanko me paranneltu armori? Niinkö? Kuulemma sen avulla pystyy liikkumaan nopeammin ja näytän pelottomalla kuin tein sitä. Sieltä tulee Batwing. Peruslähetys. Kiitos. Joulupukki on käynyt. Suit up. Suit up. Ohohoho. Uusi armori. Tää taitaa olla niinku se perus mikä on ollut Arkham Asylumissa ja Cityissä. Nyt me saan paranneltu. Oh. Nyt on kateellinen. Batman saa kaikki hyvät lelut. Oi oi. Onko tää niinku vähän enemmän suojaava? Onko tää tämmönen vähän metallisempi kestävä? Oho. Batsuit V8.03. The liquid armor's more flexible than the fibers you're accustomed to as well. You can use that increased maneuverability to take out multiple foes in quick succession.
The suit's compatible with the Batmobile's electromagnetic eject mechanism, too. You'll fly out of that thing like a bullet from a railgun. Speaking of which, the new grapnel launcher will pull you skyward just as fast. Don't worry, Mr. Wayne. That suit can take the G's. Siis... How's it feel, Mr. Wayne? Toi jotakin silleen... venyvämpi. Että tällä pystyy niinku... laittaa noita counter-attackeja vähän... paremmin. Ja mikäs... onko tää niinku testi? No, testis. Simulation activated. Batman! Ohohoho! Testissä uusi puku. Let's go! Mä tykkään tästä, tää on hyvä. Minne? Äkkiä. Mistä? Mistä minä? Boosti! Meihin pitää. Grab a boost, glide, dive without touching your ground floor. Aaaa. 60 sekkaa ilman, että mä kosketan maata, mutta onko tuo aika, että missä, minkä aikana mun pitäisi se tehdä? Sillä jos on, niin eihän mä pysty mitenkään enää tekemään sitä. En oikein lukea tota, kun mulla oli kiire vähän ottaa boostia lisää tai korkeutta. Hoi. En mä taida onnistua tässä. Joo. Wow, wow, wow. Complete. Continue. Siis onnistunko mä vai en? En tainnut onnistu. Mutta kumminkin se on suoritettu. Mä olisin sanonut vain jonkun waypointin. Vai sainko mä sen? En mä tiiä. Mikä tää on? Throw counter. Income. Okei. Okay. Meidän pitää varmaan jakaa testaa näitä. Tää puku, että näitä haasteita. Kuulos vähän. Okei, tää oli tämmönen. Bane. Ai. Noi, tulkaa. Noni, minä heitän teitä nyt toisenne päin, niin tulkaa nytte. Riips. Hakatan. Bam. Skedam. Taikuritemppu. Ohohoi. Hei, sä et hakka mua. Siitä noin. Nyt se on tehty. Onko tässä edes painia tässä Arkham Knightissa? Mä en tiedä tässä. Sitten myös Batman mobiilista, kun on tämä, niin lähtee luotia nopeamminkin ulos sieltä. Kokkilas tätä tavarmaisesti. Accelerate! Oho, tähän saa aika mukavasti vauhtia kyllä. Mukavat boostit saatiin tosta, kun lähetti tosta Batmobilista lentoon. Liitetään. Ja bam. Simulation complete. Vielä taitaa olla kaksi harjoittelua. Mikä tää on? Fear multi takes predator. Mennään vaikka predatori tää saalistaja. Olimme saalistaja. Oikeesti mä oon pakko katsoa joku Batman-elokuva nytte. Tän jälkeen. Mulla on niinku semmonen Batman-fiilis nytte. Simulation. Glide kick.
Hei, hupsista, hupsista! Terve! Vata! Ei tarvi löytää, ei mua tarvi löytää. Ihan tiedoks vaan. Hei, en mä halu... Mennään tuonne. Mennään sitten tuosta. Liidetään kuin tuuli. Oo. Sä et mahda mulle mitään. Saanko mä sut tästä? En saa. Paitsi jos mä teen tämmösen rottataktiikan. Hei. What up? Noin. Simulation complete. Vielä yksi. Sitten me päästään pelastamaan se. Hostis. Miksi mä en osaa lausua mitään enää englanniksi? Sen sitä saa. Kun ei tää koulua. Kun on kesäloma. Enää semmonen viikko ja muutama päivä, niin sitten alkaa koulut. Tää oli se Fear Multi Takedown. Mikä tää on? Mennään vähän lähemmäksi. Mitäs mun pit... Moving close to group to up to three enemies without being detected. Fear Multi Take. Okei, mun pitää mennä niinku... Niinku hiljaa. Ehkä jos mä menen tästä näin. Tää! No anteeksi. Pitääkö mun vaan niinku syöksyä niitä päin? Mä en saa koskettaa näköjään maata sitten. No, testis. Ei, nyt feilas. Mitä? Oh, 4. Bam! Oi. Okei. Okay. Onko tässä niin... näitä on 4 niinku pitää yrittää. Selvä. Glide kick. No, anteeksi. Olen niin surkea tässä. Mitä mun pitää tehdä? Vai pitääkö mun mennä tähän ylös? Saanko mä mennä tähän ylös? Come on. Okei, Fear Multi Takedown. Nyt mennään. Let's go! Oho! Tää on niin siisti. Tää on siisti. Tää. Mä pian jo tästä pelistä. Tuolla sitten nuo. Batman! Okei, Fear Multi Takedown. Here goes. Terve! Tällä siis pystyy... Tällä pystyy siis 3 vihollista kerrallaan niinku vaan. Vetää... Nyt tuli vähän vaikeampi. Pitää sanoa kaikki niinku kerralla otettu. No, testis. Onnistuuko? No ei onnistu. Ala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 l
Okei, mä menen tähän näin. Nyt! Bam! Booyah! Nyt se on tehty. Nyt se on tehty. Nyt me pystytään pelastamaan sen. Me osataan nämä kikat. Mission complete. Jaa, mä oon... Siis, eikö mä ois ollut pakko tehdä näitä? No, ainakin tuli testattu, että miten tää toimii, tää puku. The new suit is faster and more mobile. By getting close without being detected, I can get the jump on and in the pack take down all three before they know what's hit them. Nyt lähtee. Fear multi takedown. Salamaakin nopeampi, Batman. Miten mä autan sua? How can I help you? No nyt mä pystyn pelastamaan sut. They said you were quick, but I never saw anyone take down three-armed guys like that. Unbelievable. You're safe now. Sellainen mä oon. I'll send someone to pick you up. Thank you. Battis. You tell me you're gonna find Scarecrow. That son of a bitch needs to be stopped. I will. I will. Pääseks mä niinku ovestamaan? Joo. Emme mene niinku silleen siististi katon läpi tai mitte. Me menemme vaan. I need to access the console. Ah, mun pitää tänne siis. Okei.
Sick. Oracle, I've attached the uplink to the microwave tower. Perfect. I made an anonymous call to GCPD. They're gonna send someone to pick up the hostage. Come on, connect. Love the suit, by the way. Okay. Et sitten sano mitään, että kiitos tai jotakin. Time to find Scarecrow. Batman, mikä sulla on, kun sä et voi kiittää ketään? Sun pukuakin kehuttiin justiinsa, sä et voinut kiittää yhtään mitään. Onko sulla vielä asiaa, vai mitä? Mikäs? Batarang! I need to use both antennas to identify the micro and radio wave frequencies across Gotham. If I can find both frequencies at the same location, I'll know where Scarecrow is manufacturing his toxin. Okei, mä en tiennytkään, että se noin kauas lentää tuo pätärängi. Kun minä heitin silloin niissä muissa Arkham-peleissä, niin ei mitään tapahtunut. Pitääkö mun niinku ohjata näitä vai mitä mun pitää tehdä? Ha? Kaksi kohdetta. The radio and microwave frequencies point to ACE chemicals. That's where Scarecrow's producing the toxin. Eikä tonne. Mennään vielä tonne ja I've traced the fear toxin to ACE chemicals. Sitten voidaan lopettaa tää. Impossible. I've had a team there ever since the evacuation started, just like you asked. Crane must have bought them off. Or worse. I'm in the area. I'll round up my guys and head over. Hold off until I get there, Jim. I'm on my way. I'm on my way. En tiedä miten kauan tää kestää, mutta saattaa tulla vähän pitempi jakso kuin joku 20-30 minuuttia. Mutta kumminkin. Oho, mä oon näpyttää sitä. Noin. Noo, nyt lähtee. Scarecrow, I'm gonna stab you. You know that. Mä oisin halunnut tonne ylemmäksi, vähän oisin sanonut enemmän korkeutta. Wow. Wow. Siitä noin. Pääsee helposti tällä Batmanilla liikkumaan. Ehkä nopeammin jopa kuin auto. The frequency of fear. Mä sain troffi. Aika outo oli tuo troffi, sillä siinä oli vaan pelkkä pokalin kuva. Siinä ei ole mitään semmoista erikoista kuvaa, niin kuin jo kaikissa muissakin. Ensimmäinen tommonen tavallinen troffi näköjään. Mennään tänne ja voitais lopettaa tää video. Katsotaan mitä meillä on vastas. Any word from inside? Nothing. We think there's a skeleton crew left in there, but they're not responding and the facility's locked down. If they're still alive, I'll find them. They should be able to tell us what Scarecrow's up to. What the hell? Of yours? Stay here, and I'll go find out. Stop, Scarecrow. Detonate the fear toxic bomb. Kuka tuo oli? Mä en ehtiäs lukenut siitä, kun se puhuu siinä, että mikä se nimi oli, vaan näkyy siinä. Että se taisi olla, mikä se oli? Se oli, oliko se Arkham Knight? Joo, Arkham Knight. Se on joku, en mä tiedä kuka se on tässä. Sillä tosiaan ensimmäistä kertaa pelaa tätä peliä ja tässä on kattonut vain yhden gameplay-videon tästä. Niin. Tää on hyvä, kun mä en paljon tiedä tästä pelistä, niin mä pystyn niinku tekemään tällä ensin reaktiot tähän peliin. Mutta silta romahti ja
ensi kerralla mennään tonne. Mä lopetan jakson tähän. Kiitti kun katsoitte ja jättäkää tykkää jos piditte ja kommentoikaa jos oli asiaa. Kanavan tilauksia jos kiinnostaa videot. Meikä oli Tenetsu ja Batman. Ja mennään ensi kerralla kun mennään vähän pysäyttämään niin kuin se mikä Fear Toxic pelkokaasu leviää. Mutta nähdään ensi kerralla tyypit. Se oli Tenetsu ja Batman. Nähdään sitten. Se on meidän puolesta. Moi moi.